Teatterin ekosysteemi on ihmeellinen, mutta armoton. Täällä syntyvät olennot ja rakenteet elävät vain hetken, jotkut vain sekunteja. Lähdemme tutkimaan tätä erikoista maailmaa, jossa jokainen lavaste ja tarpeistokappale taistelee selviytyäkseen sen karuissa olosuhteissa. Kaikki alkaa lavasta, teatterin perustasta. Ilman sitä kaikki olisi kaaosta ja näyttelijät tippuisivat kuoppaan. Riihimäen kesäteatterilla tämä kriittinen alusta syntyi kakkosnelosista ja selkäsäryistä. Lavasteet kestivät luonnon arvaamattomuuden ja satunnaiset hermoromahdukset. Mutta yksi luonnonvoima muistutti olemassaolostaan yllätyssateilla. Suomen kesä. Maalipinta imi kosteutta kuin janonsa herännyt kameli. Työryhmä katseli taivaalle kuin eksyneet kurjet ja ymmärsivät, ettei tätä taistelua voittaisi kukaan. Mutta lopulta lavastus valmistui. Nyt siirrymme verstaalle, teatterimaailman synnytyssairaalaan, missä tarpeisto näkee päivänvalon ensimmäistä kertaa. Tässä kuvassa näemme parsojen syntyprosessin. 3 viikon muotoilu, kipsivalu ja kuivatus, kaikki yhden lyhyen lentohetken vuoksi näyttämöllä. Mutta parsan rooli oli merkittävä, ainakin parsan itsensä mielestä. Paprika syntyi finfoamista ja 7 voimapaperikerroksesta. Kakuista ei tarvitse edes puhua, ne syntyivät täydellisiksi, mutta teatterin laki on armoton. Kaikki ei aina pysy paikallaan, kuten oli suunniteltu. Humisevan harjun ekosysteemi oli karu. Kinosammon näyttämöllä portti koristeltiin roikkuvilla luilla ja minkin raadoilla. Tämä on klassinen esimerkki siitä, kuinka lavastuksessa jokaisella elementillä on paikkansa ruokaketjussa. Lavastusverstasgraniitissa syntyi myös erikoinen olento, eko. Sen syntymäprosessi ei ollut helppo. Plastoliinista muovattu pää koki tarkasti ohjatun leikkauksen, jossa sen kallo avattiin, vain jotta se voisi saavuttaa lopullisen, mustavalkoisen, vahvemman muotonsa. Ekon 3 silmää, sininen, keltainen ja vihreä, eivät ole pelkästään koristeita. Yksi silmä näkee fyysisen maailman, toinen henkimaailman ja keskimmäinen katsoo molempiin. Peter Panin maailma on täynnä valoa ja taikuutta. Ultravioletti sateenvarjot kuin harvinaiset hehkuvat sienet loivat metsän tunnelmaa. Ja vene, tämä yksilö aloitti elämänsä vaatimattomana muovisena kylpyammeena, mutta solumuoviset laudat, lattiamaali ja köydet loivat illuusion aidosta laivasta. Kuten meressä ajelehtiva yksinäinen lokki, sekin löysi lopulta paikkansa näyttämöllä. Olemme todistaneet tarpeiston ja lavastuksen lyhyttä, mutta merkityksellistä elinkaarta. Jokainen luomus saa hetken parrasvaloissa ennen kuin se katoaa kulissien kätköihin. Näin teatterin evoluutio toimii.